hirveä. Juomatehtissä olisi hirka mango appelsiini smoothie. No, vatkataanpa sen. Ja sieltä nyt auki. No, ei toi paha tuoksu ole. Ihan tämmönen hedelmäinen. Kokeillaan sitten maku. Oi. Tikimäs. Höpö. Mitäkin tässä toi appelsiini puskee tuon mangon läpi. Ehkä vähän liikaakin. Joo, jotenkin tommonen karvas appelsiinimaku. Se vähän, saa sanoa toisinpäin, että mango vähän enemmän maistuisi. Ei tämä paha ole, mutta arvosanaksi nyt, niin tämmönen aika perus voisi antaa, että 2,5/5. Kyllä tota juo enemmän kuin selkänsä ottaa. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.